Tervetuloa Lapin Akan lemmennostatusrituaaliin. Me aloitamme maaloitsun. Uimaan henki. Nouse maasta mannun väki, suon silmästä syvästä. Vitun voimaa väkevä, mahlat mehevät virtaaviksi. Loihe kohtu kukkivaksi, hedelmäksi hyväksi, pätöisillä pojilla, työrillä topakoilla. Pohjoisen puhurit, viileät viimat, jäävätkä jäiset jäkälät. Valo nouskoon pimeästä, talvi taipukoon uuteen alkuun. Syli äitimaa rakkauteen. Ja maan kaste. Vitun voima maasta nouse, äitimaan syvyyksistä, juurista väkevistä. Voima koko kehoon kuljeta, vakauta vastuksien edessä, vahvista polulla pysymistä. Tämä lyhyt rituaali päätetään tähän rummitukseen. Tähän tulee vielä ilma, tuli ja vesi. Tässä on nyt tällä hetkellä vain maa. Hei hei!